Hyvät keskisuomalaiset, hyvinvointi kuuluu meille kaikille, ei vain niille, jotka jaksavat taistella sen puolesta. Jokaisella meillä on oikeus saada apua hädän hetkellä, viivyttelemättä ja ilman byrokratian esteitä. Meidän on panostettava ennaltaehkäiseviin palveluihin, mielenterveyteen, perheiden tukemiseen ja senioreiden hyvinvointiin. Palveluiden on oltava saavutettavia niin kaupungissa kuin maaseudullakin. Kestävä talous ei tarkoita vain leikkauksia, vaan fiksuja ratkaisuja tehdä asioita uudella tavalla yhteistyössä. Rakennetaan yhdessä Keski-Suomen hyvinvointialue, jossa kukaan ei jää yksin. Tämä ei ole vain unelma, vaan tämä on meille mahdollisuus, ja se on meidän käsissämme. Lämmin kiitos tuestasi.